Se on moro, rakkaat veljet ja siskot. Muistaako kukaan vielä, kuinka esimerkiksi Ohisalo oli äärimmäisen huolissaan siitä mainehaitasta, jonka saisimme, kun laittaisimme itärajan kiinni? No nyt kuitenkin, nyt onkin jo siis EUsta saakka huomattu, kuinka vakavaa mainehaittaa me olemmekaan aiheuttaneet tälle kansakunnalle. Ja sen seurauksena EU lähettääkin meille vähän niin kuin laastaria haavoihin 50 miljoonan euron tukipotilla pitääksemme edelleenkin itärajan kiinni. Itse olen vahvasti sitä mieltä, että me kyllä kaipaamme vahvasti lisää näitä mainehaittoja, emmekä olisi niinkään huolissamme siitä hyvämaineisuudesta, jolla me olemme kuuluisia nettomaksajia EUn suuntaan. Eipä mulla muuta. Se on moro, rakkaat veljet ja siskot.